Noin, eli 25 sentin päässä. Tuo. Ja sama homma. Ihan saisi tuohon kyllä pyörähtää. Niin. Eli mien paina, sie painat tuon tuosta käyntiin. Mä voin vaikka painaa. No kyllä miekin osaan. Start. Se lähtee, niin kun sä painat tuosta, niin se 10 sekkaa, niin sitten tavallaan katot. Minun pitää tuosta katsoa se. Niin, katot, että kun se lähtee tuosta. Niin... Kyllä minä osaan. Niin. Niin. Niin ja tavallaan, mä en tiedä, oliko se, että se alkaa siitä, kun sä oot siellä seinällä? Niin. Niin. Ei se muutenkaan. Eli... Niin, kunhan se vaan tallentaa sen. Niin. Niin just. Niin. Mie kuitenkin sanon, kun se lähtee käyntiin tämä kamera. Joo. Niin, tämän oman kännykän, sitten kun te ootte seinällä, mutta tähän, joo. No niin, mie painan nyt start täältä. Seitsemän, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Niin. Kuka laulis? Nyt Alejandro Santarina vähän välillä. Joo, 29 sekkaa on mennyt, 30 sekkaa. En. Meillä oli joku sellainen 20. Kohta on 45 sekkaa on mennyt. Niin sanonko minuutti on täynnä? Jaksaa? Minuutti on mennyt. Rösähtää vain, mutta jaksaa. Jaksaa Heidi. Jaksaa Heidi. 1.20 mennyt. Jaksaa Heidi. Ai niin, tuo kameran päällä. Niin huuata. Heidi tykkää sitä. Jaksaa Heidi. Sinnittele. 1.30 mennyt. Vielä vaan. Pysy. Pysy. Pysy, pysy. 1.40 mennyt. Kohta on 2 täynnä. Jaksaa Heidi. Sinnittele. Sinnittele. Ootapa, mitenhän se minun kuvakaappaus on tehty. Otapa se jos sun kuvaa tuosta.